Mutta mä oon myös miettinyt sitä, että jos joutuisi rintamalle, okei, no jos 40 joutuu rintamalle, niin ihan vitun sama, meillä on enää Turku jäljellä. Voidaan kyllä antautuukin siihen. Mutta niinku, mä oon miettinyt, että kuitenkin se ajatus siitä, että pitäisi niinku tappaa poikia, jotka on omia, tai siis ne nyt omia ole. On kerran käynyt Venäjällä. Ihan niin ehtiväinen kaveri on. En tiedä. Siinä olisi mennyt kyllä varmaan koko matkakassa. Alkaisi nyt olla pikkuhiljaa niin kuin sellaisessa taistelujäässä. Niin siis se ajatus siitä, että pitäisi niinku tappaa poikia, jotka vois periaatteessa olla omia lapsia, sehän tekee siitä niinku tosi paljon helpompaa. Niinku... Tässä nyt tavallaan kello lapsi. Yes. Tiedätte sitten paljon 16-vuotias jätkä syö päivässä.